Hyvää aamupäivää uudelleen. Edellisissä esityksissä on alkoholin saatavuus todettu tärkeäksi alkoholihaittoihin vaikuttavaksi tekijäksi. Mutta mistä oikeastaan tässä on kyse? Alkoholin saatavuutta säädellään julkisen vallan toimenpitein, jotka vaikuttavat siihen, mistä, milloin ja miten alkoholijuomia on mahdollista myydä ja ostaa ja kenelle niitä saa myydä. Yleisesti ottaen saatavuuden säätelyn suurina peruslinjoina voidaan pitää alkoholijuomien myynnin monopolisointia ja lupajärjestelmää. Mutta osa saatavuuden säätelystä perustuu näistä riippumattomiin yksittäismääräyksiin, kuten esimerkiksi ikärajoihin. Maailman terveysjärjestö WHO:n tietojen mukaan 136 valtiossa alkoholijuomien vähittäismyynti edellytti vuonna 2012 myyntilupaa, ja vain 22 valtiossa sitä ei vaadittu. Viinien vähittäismyyntimonopoli oli 34 maassa, sekä oluen ja väkevien alkoholijuomien vähittäismyynti noin 30 maassa. Lisäksi parissakymmenessä muslimivaltiossa oli voimassa kieltolaki. Suomessa väkeviä alkoholijuomia, viinejä ja vahvaa olutta myydään pääsääntöisesti yksinomaan Alkon myymälöissä, joista saa myös alkoholittomia juomia. Alkolla oli viime vuonna 350 myymälää. Lisäksi Alkossa tilattuja juomia saattoi noutaa vajaasta 100 luovutuspaikasta. Muu alkoholijuomien myynti on Suomessa luonvaraista. Keskiolutta ja korkeintaan 4,7 tilavuusprosenttisia käymisteitse valmistettuja etyylialkoholia sisältäviä longdrink-juomia ja siidereitä saattoi ostaa lähes 5300 päivittäistä varakaupasta, kioskista ja huoltoasemalta. Tilaviini- ja sahtimyymälöitä oli 30. Anniskelupaikkoja oli yli 8200, joista valtaosalla oli lupa anniskella kaikkia alkoholijuomia. Kun katsomme Suomen karttaa, johon on merkitty Alkon myymälöiden sijaintipaikat, näemme niiden peittävän maan varsin tasaisesti. 3/4 suomalaista asuu alle 4 kilometrin päässä Alkon palveluista. Matka alkoholia myyvään päivittäistavarakauppaan tai alkoholijuomia anniskelemaan ravintolaan on vieläkin lyhyempi. Eikä ravintoloihin pitäisi keskimäärin tarvita jonottaakaan, sillä niissä oli vuonna 2014 yhteensä 2,3 miljoonaa asiakaspaikkaa, eli paikka joka toiselle aikuiselle suomalaiselle. Alkon myymälät ovat nykyisin auki 64 tuntia viikossa. Päivittäistavarakaupassa alkoholin myyntiajat vaihtelevat hieman, mutta periaatteessa ne voivat myydä alkoholijuomaa aamu 9:stä ilta 9:ään, eli 84 tuntia viikossa. Ravintoloiden alkoholin myyntiaikaa on hankalampi esittää. Käytännössä anniskelu voi alkaa aamulla kello 9 ja anniskelun tulee päättyä 1:30. Jatkoaikaluvan saaneissa ravintoloissa anniskeluaika päättyy joko 2:30 tai 3:30. Entä sitten ne muut saatavuuden rajoitukset? Suomessa mientoja alkoholijuomia, olutta, siideriä, longdrinkkijuomia, viinejä ja väkevöityjä viinejä saa myydä 18 vuotta täyttäneille. Ravintoloissa 18-vuotias saa ostaa myös väkeviä alkoholijuomia. Mutta Alkossa väkeviä alkoholijuomia myydään vain 20-vuotiaille. Alkoholijuomien vähittäismyynti tai anniskelumyynti päihtyneille ei ole lainmukaista. Myös alkoholin välittäminen alaikäisille tai päihtyneille on kielletty. Millä lailla monopolijärjestelmä ja lupajärjestelmä sitten vaikuttavat alkoholihaittoihin? Lupajärjestelmän vaikutukset eivät Suomen mallissa ole erityisen suuria, koska lähes kaikki vähittäismyynti- tai anniskeluluvan haluajat saavat sen, eikä luvan hinta ole kovin korkea. Karkeasti vain myynti- tai anniskelupaikalle asetettujen vaatimusten jääminen täyttämättä, verorästit sekä rikollinen tausta voi estää luvan myöntämisen. Lupajärjestelmässä alkoholin saatavuus on siten ainoastaan hieman pienempi kuin jos alkoholijuomien myynti olisi täysin vapaata. Lupajärjestelmä on kuitenkin tärkeä siksi, että se mahdollistaa esimerkiksi ikärajojen noudattamisen valvonnan
ja niiden rikkomisesta säädettyjen rangaistusten toimeenpanon. Monopolijärjestelmän ensimmäinen ja merkittävin vaikutus alkoholin saatavuuteen on alkoholimyymälöiden määrän jääminen selvästi pienemmäksi kuin vapaan kilpailun vallitessa, jolloin alkoholijuomien myynti voidaan yhdistää muiden tuotteiden myyntiin. Toinen vaikutus alkoholin saatavuuteen on myyntiaikojen jääminen yleensä lyhyemmiksi kuin luvanvaraisessa alkoholimyynnissä. Kolmanneksi alkoholimonopolin toiminnan valvonta on helpompaa kuin päivittäistavarakauppojen, koska alkoholimonopolin ei tarvitse maksimoida voittojaan eikä pyrkiä kasvattamaan alkoholijuomien myyntiä. Mitä sitten tiedämme monopolijärjestelmän muutosten vaikutuksesta alkoholin kulutukseen? Suomessa keskioluen myynnin aloittaminen päivittäistavarakaupoissa ja keskiolutkahviloissa vuonna 1969 yhdistyi alkoholin tilastoidun kulutuksen 47% lisäykseen. Ruotsissa keskioluen myynnin aloittaminen päivittäistavarakaupoissa vuonna 1965 lisäsi alkoholin tilastoitua kokonaiskulutusta 15%. Vastaavasti keskioluen myynnin lopettaminen päivittäistavarakaupoissa vuonna 1977 vähensi alkoholijuomien tilastoitua kulutusta Ruotsissa 12-15%. Korkeintaan 4,7 tilavuusprosenttisen siiderin ja käymisteitse valmistetun longdrink-juoman myynti alkoi Suomessa päivittäistavarakaupoissa vuonna 1995, ja myös niiden kulutus lisääntyi selvästi. En esitä prosenttilukuja siksi, että lähtöluvut ovat niin pieniä, että prosenttiluvut nousevat aivan järjettömän suuriksi. Myös Pohjois-Amerikassa monopolien purkaminen on johtanut alkoholin kulutuksen kasvuun. Länsi-Virginiassa viinin vähittäismyyntimonopolin purkaminen heinäkuussa 1989 johti viinien kulutuksen 48% kasvuun sekä väkevien alkoholijuomien myynnin vähenemiseen ja oluen myynnin kasvuun. Alkoholin kokonaiskulutus lisääntyi 3%. Ajovassa viinin vähittäismyyntimonopolin purkaminen heinäkuussa 1985 lisäsi viinien kulutusta 93%. Ajovassa monopolimyymälät suljettiin maaliskuussa 1987, jolloin myös väkevien alkoholijuomien vähittäismyynti loppui. Kokonaiskulutuksen lisääntyminen oli viinimonopolin purkamisen yhteydessä 9% ja väkevien alkoholimonopolin purkamisen yhteydessä 3%. Myöhempinä vuosina viinin vähittäismyyntimonopolin purkaminen on lisännyt viinien kulutusta Alabamassa 42%, Idahossa 150%, Maineessa 137%, Montanassa 75%, New Hampshireissa 15%. Kanadassa alkoholimonopoli on purettu vain Albertan maakunnassa, jossa se lisäsi alkoholin tilastoitua kulutusta 5%. Ulkomaisten esimerkkien valossa alkoholimonopolin purkaminen Suomessa voisi siis johtaa huomattavaankin kokonaiskulutuksen kasvuun. Valtiolla on monia intressejä alkoholijuomien suhteen. Alkoholijuomien vähittäismyynnin monopolisointi näyttäisi olevan edullinen vaihtoehto sekä järjestyksen ja turvallisuuden ylläpidon että kansanterveyden edistämisen ja työkyvyn ylläpitämisen kannalta. Valtion verotulojen keräämiseen monopolijärjestelmä vaikuttaa siltä osin, kuin se edistää alkoholiverojen tason pitämistä korkeana. Alkoholielinkeinojen näkökulmasta alkoholimonopoli taas näyttäytyy kielteisenä ilmiönä, koska se rajoittaa mahdollisuuksia lisätä alkoholijuomien myynnin määrää ja yksityisen kaupan mahdollisuuksia myydä alkoholijuomia ja hankkia niistä voittoja. Alkoholipolitiikassa valtiovallan on siis otettava kantaa siihen, onko se tukemassa sosiaalisten, taloudellisten ja terveydellisten alkoholihaittojen ehkäisemistä ja kansanterveyden parantamista sekä väestön työkyvyn lisäämistä vai alkoholiteollisuuden ja kaupan voittojen kasvattamista. Tällä hetkellä käytävää alkoholikeskustelua hankaloittaa se, että Sipilän hallituksen ohjelmassa ei mainita alkoholia lainkaan. Hallituksella ei siis näytä olevan
mitään selvää edeltäkäsin asetettua alkoholipoliittista ohjelmaa. Sen sijaan alkoholikeskustelussa mainitaan normien purku, mikä näyttää usein kelpaavan tärkeäksi alkoholin saatavuuden lisäämisen perusteluksi. Tarkalleen ottaen yksi hallituksen kärkihankkeista onkin säädösten sujuvoittaminen. Sen sijaan keskustelussa tuodaan harvoin esiin alkoholin saatavuuden lisäämisen vaikutuksia alkoholin kulutukseen, haittoihin ja valtiontalouteen. Eikä hallituksen toista kärkihanketta, eli terveyden ja hyvinvoinnin edistämistä sekä eriarvoisuuden vähentämistä juurikaan mainita keskustelussa. Alkoholiteollisuus ja kauppa vaativat siis alkoholin saatavuuden lisäämistä. Jos vaatimuksia tarkastellaan alkaen skaalan lievimmästä päästä, niin ensimmäiseksi nousee esiin kysymys alle 4,7 tilavuusprosenttisten etyylialkoholipohjaisten juomasekoitusten limuviinojen myymisestä päivittäistavarakaupassa keskioluen ja siiderin lailla. Tämä muutos toisi päivittäistavarakauppoihin perinteisen gin long drinkin, Bacardi Breezerin ja Smirnoff Icen kaltaiset juomat. Tällaisia juomia monissa maissa nimitetään alkopopseiksi, ja niitä on pidetty lasten ja nuorten suosimina juomina. Ja monissa Euroopan maissa niiden saatavuutta onkin pyritty ja myös pystytty vähentämään. Tilavuusprosenttiskaalalla seuraava kysymys koskee pienpanimo-oluen ulosmyyntiä, eli pienpanimoiden yli 4,7 tilavuusprosenttisten oluiden myyntiä kuluttajille valmistuspaikan yhteydessä sieltä pois vietäväksi. Tässä yhteydessä vedotaan usein viinitilojen oikeuteen myydä omia viinejään suoraan kuluttajille pois vietäväksi. Tilaviinin ulosmyyntiä koskevat lait kirjoitettiin ennen kuin Suomi liittyi Euroopan unioniin. Eli emme koskaan lähettäneet näitä alkoholilain muutoksia EU:lle notifiointiin. Tilaviinin vähittäismyynti on mitä ilmeisimmin EU-oikeuden vastaista kotimaisen tuotannon suosimista. Tämän EU-oikeuden vastaisen käytännön jatkuminen perustunee maatalouden suosimiseen sekä siihen, että suomalaiset viinitilat tuottavat marjaviinejä, joilla ei EU:ssa ole kilpailijoita, ei ainakaan sellaisia, jotka valittaisivat tai kantelisivat Suomen toiminnasta. Kun tilaviinin ulosmyyntiä pyrittiin aikoinaan laajentamaan tilaliköyreihin, suunnitelma notifioitiin komissiolle. EU:n liköiden tuottajat kantelivat asiasta heti, ja lopuksi komissio ilmoitti Suomelle virallisesti kielteisen kantansa. Joten suomalaisille tilaviineille, eikä siis myöskään suomalaisille pienpanimoluille, voida EU-oikeuden mukaan säätää poikkeusta Alkon monopolista. Näin ollen tilaviinien ulosmyynti ei käy EU:ssa perusteluksi suomalaisen pienpanimoluen ulosmyynnille. Pienpanimoulut ei siis ole uhka suomalaiselle kansanterveydelle siksi, että sen ulosmyynti lisäisi huomattavasti alkoholijuomien kulutusta ja alkoholihaittoja. Vahvan pienpanimoluen ulosmyyntioikeus olisi kuitenkin vakava uhka sikäli, että EU tulisi edellyttämään vahvan suomalaisen pienpanimo-oluen myynnin ohella kaiken vahvan oluen ulosmyynnin sallimista ja luultavasti vahvan oluen myynnin sallimista myös päivittäistavarakaupoissa. Siellä siis alkaisi se suurten Suomessa toimivien panimoiden että niiden edustamien ulkomaisten panimoiden myynti. Siellä mahdollisesti alkaisi myös muiden alkoholipitoisuudeltaan vahvan oluen verrattavissa olevien alkoholijuomien myynti. Tällaisia juomia olisivat esimerkiksi vahva siideri ja vahvat juomasekoitukset. Kun viime aikoina on keskusteltu päivittäistavarakaupassa myytävien alkoholijuomien enimmäisalkoholipitoisuuksista, on julkisuudessa mainittu 5,5 tilavuusprosentin ohella muun muassa 7 ja 8,5 tilavuusprosenttia. Euroopan unioni on ensisijaisesti taloudellinen yhteenliittymä, muun muassa jäsenvaltioiden välisen syrjimättömän kaupan edistäjä. Eli kuten EU-tuomioistuin on todennut, kaikki kansalliset toimenpiteet, jotka voidaan suoraan
tai epäsuorasti, välittömästi tai potentiaalisesti estää jäsenvaltioiden kauppaa ovat kiellettyjä. Suomessa valmistetaan olutta, mutta ei rypäleviinejä. Siksi on hyvä muistaa, että mitä korkeammaksi päivittäistavarakaupassa myytävien alkoholijuomien enimmäisalkoholipitoisuutta nostetaan, sitä suuremmassa määrin myyntijärjestelmämme näyttää suosivan kotimaista olutta ulkomaisen viinin kustannuksella. Ja sitä lähempänä olemme mahdollisuutta päätyä EU-tuomioistuimeen. Alkoholipolitiikasta keskusteltaessa on myös esitetty, että vain viinin myynti vietäisiin päivittäistavarakauppoihin ja erilaiset muut viininvahvuiset ja tylialkoholipohjaiset juomat jäisivät päivittäistavarakauppamyynnin ulkopuolella. En lähde pohtimaan tätä mahdollisuutta, koska se on mielestäni ajanhukkaa. Sillä jos viinit tulevat yli 5000 päivittäistavarakauppaan, kioskiin ja huoltoasemalle, Alkolla ei ole enää taloudellisia edellytyksiä ylläpitää 350 myymälää. Jos Alko joutuisi karsimaan myymälöitään, niin palaisimme väkevien alkoholijuomien saatavuudessa noin 50 vuotta ajassa taaksepäin, jolloin isolle osalle suomalaisista lähin Alko ja väkevät alkoholijuomat olivat 100 kilometrin päässä. Tällainen tilanne olisi poliittisesti kestämätön ja varsin pian lopputuloksena olisi kaikkien alkoholijuomien myynnin salliminen päivittäistavarakaupoissa, kioskeissa ja huoltoasemilla. Kaiken kaikkiaan monopolijärjestelmä ja sen rakenne vaikuttavat huomattavasti alkoholin saatavuuteen. Olennaista myös on, että EU:n jäsenmaana emme voi muokata alkoholin saatavuutta täysin oman mielemme mukaiseksi. Se, mitä suomalaiset mielipidetiedustelujen mukaan haluaisivat alkoholijuomien ostopaikoista, on meillä hyvin selvä. Valtaenemmistö, eli 87% vastaajista, haluaa pitää keskioluen päivittäistavarakaupoissa. Samansuuruinen valtaenemmistö, siis 87% vastaajista, haluaa pitää väkevät alkoholijuomat vain Alkossa. Vahvan oluen haluaa pitää vain Alkossa 51% ja viinit 50% vastaajista, eli vahvat oluet veisi päivittäistavarakauppaan 44% ja viinit päivittäistavarakauppaan 47% vastaajista. Kiitos. Joo, kiitos. Jos on joku polttava kysymys, kommentti, otetaan se vielä. Joku polttava kysymys, että kommentoidaan se. Ellei, niin siirrytään 10 minuutin tauolle ja sitten palataan asiaan. Kiitos.